Lähtee trippigrittusit vedin siihen vielä ketamiini överit päälle sniffasin tommous ja sen nukutuslääkettä tiiätsä ketamiini sniffasin saatana sitä överit vittu kuomouni äijän vittu kaveri katto tälleen et mikä on tänään meininki kysyy mut tälleen niin leuka taipuu maahan asti jätkä on tälleen niin leuka menee maahan vittu mä tsiigaan puu leuka venyn maahan ei täs mitään sun leuka venyn just äsken tonne lattiaan vittu tajut sä ihan vitun kilareissit mä rupesin selittää friendille et mä oon ihan vitun psykoosis äijän leuka venyt tohon lattiaan vittu aloin nauraa osoitin friendin sormella hähää äijän leuka venyn lattiaan ihan vitun sairait juttui oikeesti ketamiinioveri. Kaveri oli vetänyt jollain pypeteen tiiätsä LSD-lappui mun kielen alle sit se toi mulle jotain. Kemiallisia sieniä tiiätsä sniffasin vittu sieraimee kemialliset sienet sit se sen pipetin kanssa. Tunki mun vittu saatanan kielen alle jotain LSD-lappuja ja sitten tässä on tällaisia hyviä tiedätsä. Tässä on tällaista ketamiinia niin vittu vedi.